on rannassa pyykkipata. Se mustilla kivillä porisoo ja kiehuu. Kaksi akkoa ahkerata ne pyykin kimpussa huiskaa ja liehuu. On hötäkän torpanakka se toinen ja toinen on pahan liuttula loinen. On paasta tulevassa höyryssä päin pyykkipunkan laetoo. Se toinen selkä köyryssä ja hankoo ukkosa paetoo. On hammeet ylös kietassuttua, niin akat kun ne pyykillä kierii. Ja paeta se tahissa lempsaa vua, se vieri lenkos järii. Vespunkan laeta loeskaa ja vuahto se ettää roeskaa. Ja toinen rantakivi ettee vakasta vuotetta kastaa vette. Ei taas sitä vähän huljaattaa ja laavalle suokaksi suljaattaa. Ja kartulla vuotetta hakkoo vesi, jotta tirskaa ja räiskää. Ja kaeku se järven takkoo, ku vihasena vastaan läiskää. Ja taivaan kirkkaalla kannella säkenöi päivän ratas. Ja ihan kuin järveen kirkkaita hoppee silusia satas. Soep heinässä sirinä sirkkaen, suven korennot siivin kirkkaen, ylpyykki akkaen ja vuoten vakkaen liitää ylös ja alas. Ja ihan kuin raahan rakkaen se syömmiin pyykki akkaen, sopu sointua sommoo valas. Ku oikein hyvä on miel, niin syömmen kyllyttä kiel siinä akkai alakalalo, ku irrona oe se kahen nippien. Ja kimakkana kiikkuu ämmäen iän, sanat kilivalla hankaa kaalo. Sama toisia jos ne moitti, tahi ihteensä kiittää koetti. Siinä ensi aletaan setviä, miten liuttula emäntä osaeta. Ku kolmatta kuukautta piällässä sillä sama on likainen paeta. Se törkymöykky on sellainen, että luulis ei nuin rikkaehe. Vai jos sitä sentään paetoosa saa välillä vähän sen pestä, niin ei sitä sentään turhasta ole liiasta siisteydestä. Kun liuttulan tyttö sen iät on siisti, niin jotta rievulla nokkasa niisti. Ja entäs se Junttila Juliana, teko pyhä mikä sekki lienöö, kun ei siitä kylällä huostella. Ja kukahan sen asiat tiennöö? Kaet sekki toki vua lienöö vehe, eikö tuossa alassa syntiä tehe? Varjelistot ies immeisen lasta semmoseksi vua joutumasta. Joka immeinen ja asiat sen siinä seulotuks tulee kaikki, kun tietää mitenkä syntinen joka miina ja manta ja maekki. Ja kukapa se juop ja rilloo vua, ja kuka on ahne ja ylpeä. Niin hyvää syömmelle tekköä tuo, ite kyllyvessä jo kylpeä siinä alkaa akkaen syön ja miel, kun aikansa laalan on liukas kiel. Miten vua ihan syömestä syvältä jo ossoo tuntuva hyvältä, kun on ies immeistä jienynnä kaksi. Niät muita paremmaksi ja puhtaammaksi. Pohe voi, onpa sommoo sentää. Soep heinässä sirinä sirkkaen, suven korennot ilmassa lentää, niin välkkyvin siivin kirkkaen. Ja ihan kun luonto yhtyvä vois ihan yhteen suureen hymmyy, ja kaikki synti ja pahuus ois pyykkirannalta pyrkinä lymmy. Vaan missä raha ja rakkaus on, niin sielläpä justiin siellä. Se ehtii rieno ja uupumaton, kenet kerkii se ensin niellä. Ja ei sitä immeinen arvo, se näkkö ja muoto ja karvoa. Joku pojajan kossi rannassa siinä veissä solokkoo ja sohjoo. Tuo olovinnan lie uimassa ja harroo mutasta pohjoo. Ja vanha ruostunut kaaha, niin siinä sattuu pojajan varpaisiin. Se akoelle huutaa, hekkee tuo, ja viskoo kaahan akkaen luo.
Kas siinäpä on niin meidän kaaha, sanoo paikalla akoista toinen. Jo alkaa väistyä rannalta raaha, kun sanoo se Vilttula loene. Eläpä ota sitä, katotaahan vua, eiköpä liekkiin meidän tuo. Sen jäät se justiinsa tässä näe, männenä talvena avantoon jäi. No katotaan, tok se toinen vastaa väitteen kok. Tunnehan sitä tok oman jäät minnäi yhtä hyvin kuin sinnäi. Kun viime viikolla tuossa luiskaht ja näpistä järveen huiskaht. Niin rannassa raahasen niemen on siinä jo riidan siemen. Niin, kyllähän sinä sen kaahan viet, kun varkaven syntiä aina et tiet. Viet vieraalta uuvet ja kypsät ja varkain lehmiä lypset. Näin sanoo se Vilttula loene. Ja siihen äyskee se toinen. Ka onkohan olluna puute veistä, kun porstuva palana on turpas eistä, johon paikalla pakko se loinen, ja kipunat on räiskynyt naamas kai. Rokonarpinen niät ol se toinen, ja nytpä se riita vahtia sai. Siinä akat ne toisessa tutkivat ihan tarkkaa sisästä ja ulkoa, ja kun oikein haakkua sutkivat pikist ennen kuin suutansa sulkoo, ies toinen on iänessä toinen ja eten niissä Vilttula loine. Tuas parastansa panna se koettaa ja oikein kun suutaan soettaa. No olha sitä sinun niin nuomassa tok luojalla julma työmaa kai. Noi hienoks kun piti sitä ravierata. Ja mistä sen jät nuitais sai parpuolia pahasia sieriä, kun sattuvat erlailla vieriä. Näin ritisee se Vilttula loine. Ja tuo sisä tiuskaa se toinen. Ja kiukusta punasin korvi. Ei siinä kieles laalas, jos tietäsit, että on kaalas niin pitkä kuin helvetin torvi. Sen sai häin sanotuksi se toinen, kun laakas se Vilttula loine. Kaa pitkältä taitaa näyttää tuo, kun alalta nuin sitä kahtoo. Mut siinäpä sinun niin miehes vuon niin halusta kiikkua tahtoo ja oikeelle ylettävän näyttää. Tuomitaan jo toiselta täyttää, niin torpa akka se syöntyy noka ala, jotta toiselle työntyy. Tekis mieli ihan kiinni tarttua, kun ei sillä ois tuota karttua. Ja akka se itkee vollaattaa ja kiukussa sylykö ja mollaattaa. Tyi, on siinä lutkaa monenlaista. Ja toinen se sanoo vua, jotta haesta. Vua mitten se haastettavaksen panno, ei sitä tässä passo sanno. Soep heinässä sirinä sirkkain ja ilmassa siivin kirkkain suvenkorennot korreet liitelö. Ja kivviraosta alta paan savu sinisenä lähtöö leijaama ja akat ne rannalla riitelö. Niin syömistä sovun ja raahan se juuria myöten kiskas. Kun vanha rottelo kaahan se rieno ja rantaan viskas. Runo oli akat pyykkirannassa Kalle Väänäsen teoksesta Sananrieskoa.